Eli mä oon Helinsaarinen Mari, mä pyöritään SEO Ruhalan tupaa ja musta tuli SEO-kauppias noin vajaa vuosi sitten. Mä olin ensin täällä 3 vuotta töissä ja sitten mä päätin, että nyt mä haluan ryhtyä huoltoasemakauppiaaksi ja siitä se idea sitten lähti. Meidän äiti ja isä on ollut SEO-huoltoasemakauppioita siinä 80-90-luvun taitteessa. Heillä oli Porvoossa semmoinen huoltoasema kuin nimeltään Kullon kotitupa. Ja nyt mun mielestä on aika siistiä se, että meillä on Ruhalan tupa nimellä oleva SEO-huoltoasema. Eli meidän asemalta löytyy polttoaineasema 24/7. Lisäksi meidän kahvila on pääasiassa arkisin aamu 7–6 asti illalla auki. Meillä on tarjolla aamupalaa. Sitten aamupalan jälkeen me siirrytään lounaaseen. Ja väittäisin, että meillä on tarjolla myös Pirkanmaan parhaimmat munkit. Ja sitten löytyy tietenkin kaikkea perussämpylää ja leivoksia ja kahvilatuotteita. Meidän asemasta tekee persoonallisen sen, että tämä rakennus on rakennettu vuonna 1951. Tämä on vähän tämmöinen niin kuin kunnon vanhan ajan bensa-asema ja semmoisena me halutaan tämä pitää. Toki pieniä uudistuksia tehdään ja kaikkea semmoista, mutta se, että tämä pysyisi vähän semmoisena niin kuin tankkitäyteen tyyppisenä vanhana kunnon huoltiksena. Eli meillä on nyt tänä vuonna tullut uutena semmoinen SEO-nappi, mobiilisovellus tuohon tankkaukseen. Se on ollut hirveän tykätty meillä. Sitä on otettu hirveästi käyttöön ja se on helppo käyttää. Nyt siihen on tänä vuonna tulossa myös se yrittäjille oma yrittäjäkortti. Mun mielestä yksi paras asia SEO-kauppiaudessa on se, että me ollaan niin kuin kotimainen brändi. Ja sitten, että vaikka me kuulutaan johonkin ketjuun ja meillä on niin kuin hyvä taustatumisia niin kuin varrella, niin silti meidän jokainen asema saa olla just sen näköinen kuin on. Ja SEOlla on ollut mun mielestä ihan mahtavia tämmöisiä niin kuin yhteisiä tapahtumia. Ja niistä on jäänyt siis semmoisia niin kuin yrittäjäkollegoita, mitten kanssa me aina välillä laitellaan viestiä ja niin kuin seurataan toistemme Facebook-sivuja. Ja on niin kuin mahtia, että me vaikka on niin kuin yksin yrittäjä, niin silti on semmoisia niin kuin yrittäjäystäviä.